Voi kuinka ihana. Yeah. Sääli kun Abu ei ole täällä. Hän ei siedä pauketta. Eikä pidä lentämisestäkään. Moi ei. Sinä olit markkinoilla, tiesin sen. Miksi valehtelit? Jasmine, olen pahoillani. Luulitko minua tyhmäksi? No en. Etten tajuaisi sitä. No en, minä toivoin niin. Tuo meni väärin. Kuka olet? Kerro totuus. Totuus? Totuus on, että joskus pukeudun köyhäksi. Paetakseni palatsin paineita. Oikeasti olen prinssi. Kuinka sitten valehtelit? Kuninkaallinen, joka näyttelee rahvasta. Se on aika outoa, eikö ole? Hei niin outoa. Hyvää yötä, prinssini. Minun prinsessani. Ensimmäistä kertaa elämässäni. Kaikki näyttää hyvältä.